Ja tervetuloa mukaan suoriin kuviin Vermoon, missä Tammatähtilähtö V5 neljäs kohde on ryhmittäytymässä auton taakse. Siinä tuon edellisen haastattelun aikana vilahti kuvaruudussa Toto tulos, ja siihen täydennyksenä vielä kerran muistutus siitä, että myös numero 12 Blue Pine Effort oli poissa. Ja täydennetään tietysti olennaiselta osalta, eli V5:n arvon suhteen. Se on kolmen kohteen jälkeen 165,90 €. 9 Daddy's Eagle, 10 Tilikatti, suosikki voittajia ensimmäisessä kohteessa, mutta sitten jysähti kolmanteen, yksi Fregoemma voitti kertoimella 36,02 ja nosti V5:n arvon 165 € ja rapioihin. Nyt vielä 100 metriä lähtölinjaan. Ja tässä kohtaa näyttää, että Exquisite Lady toimii moitteettomasti, eli siinä mielessä näyttää hyvältä. Aivan harvoin on ravilähtöä, missä täytyy alkaa jännittää ja ennen auton irtoamista. Tämän kohdalla on niin ja kaikki hyvin. Kaikki hyvin, kaikki muutkin vielä toistaiseksi ravilla, ja sieltä hyvin matkaa myös takarivistä Tom Erikssonin 9 Lapoen. Lähtee hyväksytään parhaiten vaan 3 Lady, hyvin matkaa myös 4 PVT Pisuu sekä ulkoa 8 Okala Oos. Se tulee kolmatta rataa ensimmäisessä kaarteessa samoin kuin 6 Will Madonnaa. 3 Exquisite Lady johtaa, sitä seuraa 2 Sharon Dahlia johtavan ulkopuolelle 8 Okala Oos. Toista rataa seuraavana 4 PVT Pisuu, kolmatta jatkaa eteenpäin 6 Will Madonnaa. Avauspuolikassa numerolle 3 Exquisite Lady 10-0. 10 avaus johtavan ulkopuolella 8 Okala Oos, toinen pari 2 Sharon Dahlia, 4 PVT Pisuu, kolmatta 6 Will Madonna, kolmas ulkona on 5 Las Fantasy, sisärataa 1 Indiana Huusteen, neljännessä ulkona 9 La Poem, joka kolmannelle tämän kantaan 7 Do It Right. Sisärataa viimeisenä tulee 10 Angelic Image. Tammatähdessä takasuoralle 700 metriä matkaa maaliin 3 Exquisite Lady. Exquisite Lady johtaa ulkopuolellaan 8 Okala Oos, 1000 metrin väliaika on 14.0. Kolmatta rataa eteenpäin urhea 6 Will Madonna. Tämän kannassa kirii 9 La Poem, kolmannella myös 7 Do It Right, johtavan takana 2 Sharon Dahlia. 400 metriä matkaa maaliin, kärjessä menee 3 Exquisite Lady. Sen takana on 2 Sharon Dahlia, toista rataa 6 Will Madonna, neljänneksi on kivunut 9 La Poem, sisällä laukkailee 1 Indiana Huusteen. 200 metriä matkaa maaliin, 3 Exquisite Lady johtaa. Sen takana on 2 Sharon Dahlia, kakkosena sitten Will Madonna, La Poem, joka tulee ulkoa. 3 Exquisite Lady! Vaikka täällä nyt on vähän tullut takaiskuja asiantuntemuksen suhteen matkan varrella, niin voidaan nyt sentään pikkusen Jorman kanssa röyhistellä rintaa täällä studiossa. 3 Exquisite Lady hoiteli homman neljännessä V5-kohteessa aika tyylipuhtaasti kotiin. Viimeiset 500 metriä. 10 tasan, ensimmäiset 500, 14 tasan täysi kierros ja 12 tasan viimeiset 500 metriä, ja se tarkoittaa sitä, että ajankohtaa nähden mennään Vermossa ihan huippuaikakin tuonne 13 pintaan. Jorma, mitenpä kommentoidaan Exquisite Ladyn esitystä? No ensinnäkin tuosta ajoista ja vuodesta, niin pakko tässä yhteydessä antaa Vermon ratamestarille tunnustusta, että pikkusade tai muu, niin pitää radan sellaisessa kunnossa, että tällaisia aikoja juostaan. Ja mitä tähän hevoseen tulee, niin hieno nähdä, että tämä pystyvä hieno tamma onnistuu, koska sen voittosumma ei vastaa vieläkään sen kykyjä, että on vauhtia pidemmällä. Ja tämä hevostyyppi, mikä pystyy aloittamaan ja lopettamaan lujaa, niin on kilpahevosena myös pelikohteena palkitseva, niin kuin nytkin nähtiin. Todella helppo voitto. Siellä loppukurvissa, kun ulkoradat eivät enää oikein edenneet, niin näytti, että Perttusen Tapsa vaan piteli Sharon Dahlia takanaan pussissa. Hieman ehkä yllättävää siinä mielessä, että Sharon Dahlia ei lähde suosikeihin kuulunut, mutta varman päälle aivan näin. Tapsa pelaili. Ammattimainen teko. Joo, ja Sharon Dahlialta on tietysti nähty joskus kovissakin porukoissa tietysti ikätovereita vastaan.
joskus ihan hurjakin spurtteja, kuten keväällä, mutta nyt sitten kakkossijaan, kuten äskeinen maalikameran kuva kertoi, kakkossijaan rahkeet riittyvät tässä tosi kovassa porukassa voittosummaan nähden. Voitto joka tapauksessa Exquisite Ladylle, jonka omistaa Aslak Kaikko Oy Kouvolasta, jota valmentaa ja ohjasti Tapio Perttunen. Ja paljon on matkan varrella ollut murheita, ja varmasti siellä on tallissa Perttusen tapsa saanut päätä raapia erinäisiä hetkiä, mutta nyt näyttää taas hyvältä kaikki kunnossa. Exquisite Lady toimi tänään kuin unelma, ja kyvythän riittävät sitten kyllä pitkälle. Siellä Fintoton ATK-päällikkö tai ATK-päällikön tehtävät jättävä Takalan Esa on onnittelemassa Tapio Perttusta ja hevosen hoitajaa voittajakehässä. Aslak Kaikko itse on kuuleman mukaan pesäpallohommissa, on innokas Kouvolan pesäpallon tukija tai puuhamies siellä pallonlyöjien taustajoukoissa, ja kun Kouvolassa jälleen havitellaan nousua superpesikseen, niin Aslak Kaikko joutuu olemaan siellä paikan päällä, mutta täältä miehelle joka tapauksessa onnittelut ja Kaikkojen perheelle jo toinen V5-voitto tänään, joten hieno ilta kaiken kaikkiaankin. Ensimmäisen kohteen voittaja Daddy's Eaglehan kilpailee Ulpukaikon omistuksessa. Multa kanssa Aslakille parhaat onnittelut. Sanoit äsken, että Exquisite Lady on tuottanut valmentajalleen melkoista pääraapimista, niin sitä myös omistajalla. Ja Aslakilla on lukemattomia hauskoja itseironisia tarinoita tämän hevosen epäonnistumisista. Ja todella suo voiton sekä hevoselle että omistajalle että ohjastajalle, kun on ollut kärsivällisyyttä. Ja nyt palkittiin. Ja siinä kohtaa tuo omistajan osa on vähän kovempi, että raapia voi kyllä kovasti, mutta vaikuttaa voi vähän vähempi kuin valmentaja, jolla tietysti sitten on vastuu sillä puolella, mutta ei se sitä murhetta tai huolta sitten yhtään vähennä se, että ei pysty mitään asioille tekemään muuta kuin odottelemaan. Niin, ja Aslak ottaa asiat filosofisesti, että kertoi muun muassa kerran, kun ajo Kouvolasta Etelä-Ruotsin Kalmariin katsomaan sitä, että samainen hevonen ei koskaan kääntynyt auton taakse, niin tuolla sitten reissujen paikkauksessa mielellään tosiaan suo hänelle tällaiset onnistumiset. Ja taisi tulla vielä kilpailukieltokin, jos en ihan väärin muista, niin toimimattomuudesta, joten se ei ollut niitä parhaita reissuja. Mutta kyllähän reissu jatkoon toinen päivä. Joka tapauksessa kyllähän siellä on hienojakin hetkiä ulkomaanreissilta Exquisite Lady tuottanut. Aivan. On voittanut Norjassa, on voittanut Ruotsissa Sulvalla ja Elitloppet viikonloppua myöten, joten... Ja voittaa vielä tämän jälkeen. Ja voittaa varmasti, näin uskotaan. Vasta 7-vuotias Tamma, Jenkkitamma, on Exquisite Lady. Ja jos noilla vaikeuksilla on joku positiivinen puoli ollut, niin se voisi olla sitten se, että varmasti voimia ja kilpailuhaluja on sitten siitä säilynyt vanhemmille vuosille. Kyllä. Katsotaan vielä tuo ratkaisupuolikas uusintana, vaikka ei siinä hirveän paljon tapahdu. Mielenkiintoista on ehkä seurata numeroa 9 La Poème. Lähdön kakkossuosikki on noussut takajoukoista neljänneksi tässä vaiheessa, kun matkaa on maaliin 300 metriä, mutta sama juttu tuolla loppukurvissa kuin itse asiassa Forssan Tammavaltikan maililla. Loppukurvissa hevosen vauhti jotenkin hukkuu, vaikka kaarre on Vermossa varmasti pyöreämpi kuin Forssassa, missä se voi panna kaarteen jyrkkyyden piikkiinkin, mutta sitten vasta suoralla tuo vauhti löytyy, ja se löytyy sitten auttamattomasti liian myöhään voittoa ajatellen, ja hivenen liian myöhään kakkossia ajatellen, silläpä kaksi Charondalia seuraa kuin seuraakin kakkoseksi, ja nuo 2000 euron kakkosrahat nappaa. Jännä tapaus. Kaarteeseen vauhti vaan hukkuu. Niin, ja se nyt oikeastaan on ehkä tämän hevosen kohdalla korostuneempaa, mutta täytyy kuitenkin muistaa, että se on ihan puhtaasti geometrinen tosiasia, että 4 metriä jokainen rata sisaralta ulospäin maksaa, ja kun tässäkin mun kellon mukaan La Poème lopetti 10 tämän viimeisen 300 metriä, niin se on ollut jotakin 8 se todellinen vauhti siellä kaarteen paikkeilla, joten tämä, mikä näyttää vauhdin putoamiselta, menee todellakin usein ihan vaan niiden kaarteen lisämetrien tilin, olkoonkin, että olet oikeassa siinä, että tämä hevonen niin kuin jäi kyllä vielä enemmän kuin mitä ne puhtaat kaarremetrit edellytti, mutta jonkin verran siinä kuuluukin niin kuin vauhdin hukkuu tuon ilmiön takia.
pientä puolustuksen puheenvuoroa. Ja joka tapauksessa tilanne on niin, että kyllä Lapoen hieno juoksun teki lähtöpaikka. Ehkä hieman rajallinen lähtönopeus veivät tässä sen mahdollisuudet voittoon, kun niin hyvä hevonen kuin Exquisite Lady oli eturivissä ja onnistui lähtökiihdytyksessä. Ja vauhdinjako oli painajaismainen. Vauhdinjako vei viimeisetkin mahdollisuudet Lapoemilta, joten kyllä vähän paremmilta paikoilta ja helpommassa porukassa ehkä hieman pidemmällä matkalla jatkossa Lapoen ilmasta. Pohjantähti.